Hyvää päivää lapsukaiset. Kuten mä lupasin, meitsi on nyt kalju ja sit mulla on tämmönen vaan niinku tosi aidon näköinen perukki päässä. Lisäksi mä ostin pienen elefantin ja se on mun kaapissa. Tuut, norsu. Vettä. Spruts, splats, plots. Norsu. Tuut. Mä oon miettinyt jo pidempään, miten poliiseja voisi trollata täysin laillisesti. Ja mä aion nyt esittää teille kaksi mahtavaa ja varmasti laillista tapaa tehdä niin. Mä kyllä sanoisin, että mä en luottaisi mun omiin lakineuvoihin, koska mä en oo niin kuin lakimies. Tai no, itse asiassa vitut. Vaikka mä en tiedä mitään laista, niin mä oisin ihan vitun mahtava lakimies. Eli kuunnelkaa kaikkea, mitä mä sanon oikeesti. Tätä ensimmäistä varten teidän pitää käydä kaupassa ja ostaa vehnäjauhoja ja minikrippejä. Tai no, näitä varmaan löytyy teiltä jo himasta, mutta joo. Sitten te täytätte niitä minikrippejä täyteen vehnäjauhoa, tai vähän vähemmän. Se näyttää aidommalta, jos siellä on ihan pikkusen pohjalla. Ja tää tosiaan toimii kaikkien sokerien ja tommosten muiden valkoisten pulverheiden kanssa. Sitten piilotatte niitä grippejä pitkin teidän kämppää ja nyt tulee se vaikea osuus. Teidän pitää jotenkin saada poliisit teidän himaan, niin kuin tekemään kotietsintä. Tähän saa tyyli olla vapaa. Te voisitte vaikka mennä poliisiautoon ikkunaan koputtamaan ja näyttää tämmöstä minikrippiä ja sanoa poliiseille, haluatteko huumeita, mulla on himassa lisää. Tai no, omistakaa lapsipornoa teidän koneella tai jääkää kiinni silleen, että teillä on isoja määriä laittomia päihteitä autossa tai jotain muuta. Tai menkää vaikka poliisiautoon koputtaa olekaan silleen, että hei, haluatteko ostaa piri ja amfee, mulla on himas lisää, mennään hakemaan. Mä oikeesti suosittelen, että piilotatte näitä minikrippejä, jos te uskotte, että on pienikin mahdollisuus, että poliisi tekee teille jossain vaiheessa kotietsinnän. Koska sitten, jos ne poliisit tekee sen kotietsinnän, ne saa tärkeää harjoitusta ja tekemistä. No, kun poliisit löytää nämä gripit, niiden on pakko viedä ne labraan testattavaksi, koska eihän ne tiedä mitä niissä on, kun siellä voi olla piriä seassa. Tämä tietysti tuhlaa yhteiskunnan resursseja, koska se ei ole halpaa, mutta kannattaa muistaa kuitenkin vakuuttaa niille poliiseille, että siellä on pelkkää vehnäjauhoa, niin sit ei tule mitään syytteitä mistään virkavallan kusettamisesta. Mutta bonuspisteitä saatte, jos te sanotte poliiseille, että yhdessä niistä gripeistä on piriä, ja niiden pitää etsiä se. Ja jos ne ei löydä sitä grippiä, missä on piriä, niiden pitää tulla takaisin etsimään niitä lisää, jolloin sä olet totta kai piilottanut niitä lisää sun kämppääsi. Periaatteessa te voisitte kanssa mennä vaikka poliisiaseman postiluukusta heittämään tämmösiä minikrippejä, tai laittaa niitä tietekstä tuulilasin pyyhkiän alle poliisiautoon, ja ne ehkä veis ne labraan testattavaksi. Ainakin jos siinä päällä lukee piriit ja amfeja tai jotain, en mä... No, toi on vähän vaikea tapa toteuttaa, koska teidän pitäisi oikeasti saada ne poliisit teidän kämpille tekemään kotietsintä. No, tässä tulee trollaus, minkä te voitte toteuttaa, jos poliisit pysäyttää teidät autolla. Printatkaa paperille kartta, missä lukee ruumiskartta. Sitten merkittette sinne X:n ja laitatte sen teidän auton takakonttiin. Sitten kun poliisit teidät pysäyttää, kuten he pysäyttävät varmasti, niin rupeatte vaan inttämään niille, että hei, ei takakontissa ole ruumista. Hyvä konstaapeli, minä vakuutan, että minun motoroidussa ajoneuvossani ei ole ruumista takakontissa. Uskokaa minua, siellä ei ole ruumista. Ei tarvitse katsoa ollenkaan takakonttiin. Siellä ei ole kuollutta ihmistä. En suosittele katsomaan takakonttiin. Se olisi ajan tuhlausta. No, sitten kun poliisit varmasti katsoo sinne konttiin, koska ne ei tiedä, oletko sä psykopaatti murhaaja vai trollaaksä niitä, niin ne löytää tämän kartan. Sitten teidän pitää vakuutella niille poliisille, että joo, ei kansi mennä sinne kattoon, ei siellä ole mitään ruumista, koska sitten ette kanssakaan kuseta poliiseja. No, näiden poliisien on kuitenkin pakko mennä varmaan katsomaan sinne, että onko siellä ruumis. Joten taas hyvää poliisin resurssien tuhlaamista. Plussapisteitä te saatte, jos te menette sinne teidän merkitsemälle paikalle ja piilotatte sinne vaikka toisen ruumiskartan tai vaikka niitä jauhokrippejä. En mä tiedä, tyyli täysin vapaa. Mutta tässä oli mun kaksi täysin laillista tapaa trollata Suomen poliiseja. Mä toivon, että joku Pasi Viheraho tekee ton jälkimmäisen, koska se olisi aika läppä. Mä nauraisin kippurassa. Ja Pasi on just niin boss, että se tekisi noin. Jos te keksitte parempia tapoja, laillisia tapoja, trollata poliiseja, niin kertokaa se mulle kommenteissa. Ja muistakaa, että poliisi on ystävä ja niitä ei saa trollaa. Äijät, mun hississä on ötökkä. Ötökkä. Joo.